guys, good evening, good to be with you. Eli hyvää iltaa teille kaikille ja ihanaa olla kanssanne. And you know, it's always a blessing for me to be on this call and to serve. Ja mulle on aina siunaus olla tässä kokouksessa mukana ja palvella teitä. And over the past few months we've kind of been looking at how we can receive healing and walk in health. Ja menneiden kuukausien aikana ollaan siitä puhuttu, että miten me voidaan vastaanottaa parantuminen ja kulkea terveenä terveydessä. You know, health, healing and freedom from all sickness and disease has already been provided. Eli terveys, vapaus kaikista sairauksista ja taudeista ja parantuminen, kaikki tämä on meille jo valmiiksi annettu. The work of Jesus Christ has made it possible for all people to live free from sin and live free from sickness and disease. Eli Jeesuksen Kristuksen työ on tehnyt mahdolliseksi, että jokainen voi elää vapaa synnistä ja sairauksista. Okay, I need to know that we're in agreement for us to walk forward from here. Ja mun täytyy nyt huomata se, että ollaanko me samaa mieltä tässä asiassa, että voidaan nyt yhdessä kulkea eteenpäin. Okay, you're in agreement? Merkkiä, okay, that just helps samaa us mieltä. Move forward. Okay? Voidaan mennä eteenpäin. That's a hurdle we all have to jump and cross. Eli tämä on yksi este, mikä meidän kaikkien tulee hypätä yli, mennä läpi jollain tavoin ja mennä eteenpäin. If you're not sure that it's God's will for you, you're never going to enjoy the blessings of it. Eli jos sä et ole varma ja vakuuttunut siitä, että tämä on Jumalan tahto sulle, niin et sä voi koskaan vaeltaa niissä siunauksissa, mitkä on jo sulle annettu. Amen. And Amen. God has already provided all these things for us. And watch this. It's not a matter of God giving. Kyse ei ole siitä, että Jumala antaa. It's a matter of us receiving. Vaan kyse on siitä, että me otetaan vastaan. It's one thing for God to give. On yksi asia se, että Jumala antaa. It's another thing for mankind to receive. Mutta on sitten toinen ja eri asia se, että ihmiskunta ottaa vastaan. Amen. Does that make sense? Does that make sense so far? Yes, niin. Yeah. God has, watch this, he desires all men to be saved. Jumala haluaa, että kaikki ihmiset pelastuu. Do you know there's many men and women that are not going to receive this life? Mut tiedätkö, että on useita miehiä ja naisia, jotka ei aio ottaa vastaan tätä elämää. Okay? So it's one thing God giving and it's another thing receiving. Eli se on yksi asia se, erillinen asia, että Jumala antaa, ja se on ihan erillinen toinen asia, että me otetaan vastaan. You know, many years ago when we started going full time in ministry, vuosia sitten, kun aloitettiin täysaikainen palvelutyö. You know, I'd become a good giver. Musta on tullut hyvä antaja. I'd give and God had separately liberated my life that I could give even if I was short myself. Eli Jumala on silleen niin kuin vapauttanut mun elämää, että mä voin antaa, vaikka mulla olisi itsellä puutetta. Okay, I learned giving. Mä olin oppinut ja opin antamisen. I was a good giver, but a very poor receiver. Mä olin tosi hyvä antaja, mutta aika huono vastaanottaja. I would give, I would help, I would give. It was just normal to give. But when somebody gave to me, I felt guilty. Eli mä olin mielelläni annoin, ja se toimi hyvin. Mutta sitten kun joku antoi jotain mulle, niin... Could you say, what were you when you received it? When people were giving to me, I felt guilty. Yeah, for receiving. Eli kun ihmiset antoi mulle jotain, niin mä koin syyllisyyttä siitä vastaanottamisesta. Does that happen to anyone? Has anyone experienced that? Jollekin käynyt joskus, joo. Yeah, that we become good givers, but very poor receivers. Et meistä on tullut hyviä antajia, mutta meidän on vaikea ottaa vastaan. God wants us to be a good giver and also a good receiver. Jumala haluaa, että sä oot hyvä antaja ja hyvä vastaanottaja. Amen. Remember the radios? Back in the day we had the radios. Muistatko ennen vanhaa, kun oli radiot? Anyone remember the radios? Yeah. Kuka where muistaa? You had to tune in the channel, yeah, for that news, that song, that channel to come through. Eli ennen vanhaa piti aina
niin kuin sinne oikealle kanavalle tyynätä, tuunata sinne, jotta saatiin uutiset ja laulut ja muut kuulumaan. Remember, you had to turn the knob to find the right channel. Eli piti virittää oikealle kanavalle, että löydettiin. Yes. Okay. Do you remember sometimes you couldn't find the channel? Ootko muistat sä, että joskus ei löytynyt sitä oikeat kanavaa? Because of the weather, whatever, you're unable to find the channel. Eli sääolosuhteet tai jostain muusta syystä, niin sä et löytänyt sitä oikeaa taajuutta. Just because your receiver is not receiving doesn't mean that the radio show is not running. Ja nyt sitten se, että sun vastaanotin ei jostain syystä toiminut, ei tarkoittanut sitä, että ei se radio-ohjelma olisi siellä koko ajan ollut käynnissä. Amen. If you're unable to get hear the channel, you don't call up the radio station and say, are you guys actually on today? Eli jos et sä saa sitä lähetystä kuuluviin, niin et sä nyt soita sinne radioasemalle, että hei, onko teillä nyt oikeasti se lähetys siellä käynnissä? They're gonna say why? They say, well, my radio is not picking you up. Ja sit sä selität, että no kun mun radio ei nyt saa niin kuin teidän signaalia kiinni. And they're gonna tell you, listen, we're always on. Ja sitten ne sanoo sulle, hei, meillä on lähetys aina päällä. So watch this. God is a giver, but we must be receivers. Eli Jumala on antaja ja meidän tulee olla vastaanottajia. Okay, so we're gonna look at today the law of receiving. Eli tänään katsotaan vastaanottamisen lakia. Okay. And we're gonna talk specifically about healing. Ja puhutaan nyt erityisesti tästä parantumisen alueella, parantumisen vastaanottamisesta. You know there's the Bible gives many methods by which a person can be healed. Eli Raamattu antaa useita tapoja miten minkä kautta ihminen voi parantua. Okay. Number one, we can say by somebody laying hands on us. Numero yksi esimerkiksi että joku laittaa kätensä meidän päälle. Okay. The prayer of agreement, you could be healed. Tai sitten sopimusrukouksen kautta sä voit parantua. Watch this. Calling the elders of the church is another way for you to be healed. Ja yksi tapa on kutsua seurakunnan vanhimmat rukoilemaan sun puolesta. James chapter 5. Ja Jaakobin kirje 5. Se on tapa is anyone sick among you? Let him call for the elders of the church. Ja jos joku teidän keskuudessa on sairas, niin kutsukoon vanhimmat. Seurakunnan vanhimmat luokseen. What's this? The laying on of hands. Eli käsien päälle paneminen. The elders coming. Ja että vanhimmat tulee. Also, receiving communion is a method by which you can be healed. Ja myös ehtoollisen syöminen ja vastaanottaminen on tapa, miten sinä voit parantua. Amen. Does that make sense? Amen. Does that so far? Receiving communion. Watch this. Also by the law of sowing and reaping. Myös kylvämisen ja niittämisen lain kautta voit parantua. The law of sowing and reaping. Kylvämisen ja niittämisen laki. Okay. Sickness is simply an absence of life in that area. Sairaus on yksinkertaisesti vaan elämän puuttuminen siellä tietyllä alueella. Separation from life is death. Eli se, että sä oot niinku irti, erotettu elämästä sillä alueella. So sickness and disease, any type of sickness and disease, is a lack of life in that organ in your body. Eli mikä tahansa sairaus tai tauti, niin se on elämän puutostila siinä elimessä. Watch this. If you sow life into others, you will reap life in your life. Jos sä kylvät elämää toisiin, niin sinä niität elämää itteesi. Isn't that good? Eikö se ole hyvä? I think that's amazing. Musta on aivan mahtavaa. Because I might not be able to find someone who can lay hands on me. Koska voi olla, että mä en löydä jotakuta, joka voisi laskea kätensä mun päälle. The elders in my church might not believe in sick healing, they might believe in sickness. Ja meidän seurakunnan vanhimmat ei välttämättä usko siihen, että sairaat paranee. Watch this. But watch this. I can go and release life into someone as I'm releasing life, I will reap life. Mutta minä voin mennä ja vapauttaa elämää jonkun ylle ja sitten minä niitän siten elämää. Remember Abraham? Muistathan Abrahamin. Remember Abraham?
He had no children, but hänellä he had a promise. Hänellä ei ollut lapsia, mutta hänellä oli lupaus. And it says his wife Sarah was barren. Ja Raamattu sanoi, että hänen vaimonsa Saara oli lapseton. Siis mikä se on se barren? Watch this. And if you read the story, when he prayed for Abimelech's wife for her womb to be opened, the very next verse says, and Sarah's womb was opened. Mutta sitten kun Abraham rukoili, että Abimelechin vaimon kohtu aukesi, niin heti seuraava jae kertoo, että Saarankin kohtu aukesi. Amen. Yeah, that's another method of receiving healing. Eli toinen tapa vastaanottaa parantumista on tämä. But today we're going to look at, according to the word of God, the law of receiving. Mutta tänään Jumalan sanan perusteella katsotaan tätä vastaanottamisen lakia. You know, every believer can receive what Jesus has already provided. Jokainen uskova voi vastaanottaa sen, minkä Jeesus on jo sulle antanut. Okay, so go with me to the book of Proverbs. Eli mennään yhdessä sanalaskujen kirjaan. Proverbs is a book of wisdom. Sananlaskut on viisauden kirja. And you know there's a difference between knowledge and wisdom. Ja tiesithän, että tiedon ja viisauden välit, ne on eri asioita. Two different things, knowledge and wisdom. Eli tieto ja viisaus, kaksi eri asiaa. Knowledge is God telling you what you already have. Tieto on sitä, että Jumala kertoo sulle jo, mitä sulla jo on. Yeah, he'll show you you're the righteousness of God. Hän näyttää sulle, että sä olet Jumalan vanhurskaus. He'll show you that your sins are forgiven. Hän näyttää sulle, että sun synnit on jo anteeksi annettu. He'll show you your new identity in Christ. Hän näyttää sulle sun uuden identiteetin Kristuksessa. That's knowledge. Tämä on tietoa. Wisdom is how to make that knowledge real in your life. Ja viisaus on sitä, että miten sä paat tämän sun tietämyksen toteen ja käytäntöön realiteetiksi sun elämään. Okay, wisdom and knowledge. Knowledge shows you who you are, your identity, what you have. Eli tieto kertoo sun identiteetin ja mitä sulla on. But wisdom shows you how you can have that experientially in your life. Ja viisaus näyttää sulle, miten sä saat sen toimimaan ja käytäntöön ja koetuksi sun elämään. You would all agree it's very frustrating to have knowledge but no wisdom. Ja kaikki ollaan samaa mieltä, että on turhauttavaa siitä, että meillä on paljon tietoa, mutta ei ole viisautta. Isn't it true? It's very frustrating to have knowledge but no experience. Niin, että on tosi turhauttavaa, että on paljon tietoa, mutta ei koeta sitä todeksi. So what I would say is knowledge is good, we need knowledge. Joten tieto on hyvä juttu, me tarvitaan tietoa. But it's wisdom that takes that knowledge and makes it experiential. Mutta viisaus ottaa sen tiedon ja tuo sen kokemukseksi meille. And the book of Proverbs is about God's wisdom and how we can make what he's given us experiential. Ja sananlaskujen kirja antaa meille tätä viisautta, että me voidaan se meidän tieto panna käytäntöön ja toteen. Okay. Before we move forward, I need to make this statement that you need to know this. Four times in the Bible, eli ennen God kuin says eteenpäin, that he is not a respecter of persons. Jumala sanoo neljä kertaa Raamatussa, että hän ei katso ihmiseen. Four times. Neljä kertaa. That means God does not show partiality. Eli että Jumala ei pidä meitä eriarvoisina. What he did for one, he can do for all. Eli mitä hän on tehnyt yhden henkilön kohdalla, hän voi tehdä sen kaikkien kohdalla. Regardless of age. Riippumatta iästä. Regardless of ethnicity. Ja riippumatta sun etnisestä taustasta. Regardless of your location. Riippumatta sun sijainnista. And even if you're a Jehovah's Witness. Ja jopa vaikka olisit Jehovan todistaja. What he can do for one, he's willing to do for all. Mitä hän voi tehdä yhden kohdalla, hän on halukas tekemään sen jokaisen kohdalla. Okay, so we're going to look at the law of receiving. So turn with me to the book of Proverbs. Eli katsotaan tätä vastaanottamisen lakia ja mennään yhdessä sanalaskujen kirjaan. Okay, we'll start from verse 1. Which chapter? Chapter 3.
Chapter 3, verse 1. Luku 3 ja 1. Okay. We're going to end up at 4:20, but we'll just work our way through a little bit. Joo, päädytään sitten neljänteen lukuun ja jakeeseen 20, mutta hitaasti mennään. It says, my son, do not forget my teachings, but let your heart keep my commands. Poikani, älä unhota minun opetustani, vaan sinun sydämesi säilyttäköön minun käskyni. Verse 2. For length of days and years of life and peace they will add to you. Sillä pitkää ikää, elinvuosia ja rauhaa ne sinulle kartuttavat. Okay, watch this. For length of days and years of life and peace they will add to you. What a combination. Mikä kombinaatio tämä onkaan? Pitkä ikä, elinvuodet ja rauha. Okay, so in other words, if we don't forget his teachings and we let our heart keep his commandments, watch this, they will add years to our life. Eli jos me ei unohdeta hänen opetuksiaan ja että meidän sydämet säilyttää hänen käskynsä, niin pitkä ikä, elinvuodet ja rauha meille karttuu. Amen. Isn't that good? So you can literally live long on earth by simply not forgetting and keeping God's word in your heart. Eli sä voit kirjaimellisesti elää pitkään maan pinnalla vain sillä, että sä et unohda hänen opetustaan ja sun sydämesi säilyttää hänen käskynsä. Length of days. Pitkää ikää. Years of life. Elinvuosia. And peace. Ja rauhaa. Okay, let's look at verse 5. Let's move on to verse 5. Mennään jakeeseen 5. It says, trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. Turvaa Herraan kaikesta sydämestäsi, äläkä nojaudu omaan ymmärrykseesi. Okay, how many have been guilty of that? I raise my hand. Yeah, of leaning on our own understanding. Niin kuin monet meistä on ollut tähän syyllisiä, syypäitä tähän, että me luotetaan meidän omaan ymmärrykseen. It says, trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. Eli turvaa Herraan kaikesta sydämestäsi, äläkä nojaudu omaan ymmärrykseesi. Okay. In all your ways acknowledge him and he will make straight your paths. Tunne hänet kaikilla teilläsi, niin hän sinun polkusi tasoittaa. Look at verse 8. And it says, and it will be healing to your flesh and refreshment to your bones. Ja 8. Se on terveellistä sinun ruumiillesi ja virkistävää sinun luillesi. Wow. Wow, look at that. Healing to your flesh and refreshment to your bones. Eli parantavaa sun koko lihallesi ja virkistävää sun luillesi. Amen. How many believe the older we get, the stronger we get? Amen. Mitä vanhemmaksi me tullaan, sen vahvemmiksi me tullaan. Amen. Why? Because God's word, watch this, will bring healing to our flesh and refreshment to our bones. Sillä Jumalan sana tuo terveyttä meidän ruumiille ja virkistystä meidän luille. Okay, let's move on. Let's look at verse 19. Mennään sitten jakeeseen 19. This is what it says. The Lord by wisdom has founded the earth and by understanding he established the heavens. Herra on viisaudella perustanut maan, taivaat taidolla vahvistanut. Okay. By wisdom it says. Siinä sanotaan he has founded the earth. Hän on perustanut maan. Think about that. So what is wisdom? Eli mitä se wisdom on? Is the word of God. Viisaus on Jumalan sana. Amen. Amen. God's power, watch this, is in God's word. Jumalan voima on Jumalan sanassa. By his word, he created the universe and the world. Sanallaan hän loi maailman kaikkeuden ja maailman. I'm sure he can fix our little problem.
Mä oon varma siitä, että hän pystyy korjaamaan meidän pikkuongelma. The power is in his word. Voima on hänen sanassaan. Okay, so let's move on to chapter 4, verse 20. Mennään sitten luku 4 ja jae 20. Okay, this is what we call the law of receiving. Ja tämä on nyt, mitä kutsutaan vastaanottamisen laiksi. Amen, this is, and when I say the law, if you do A, B, C, D. Ja kun mä sanon laki, niin mä tarkoitan sitä, että jos sä toteutat A, B, C askeleet. You will receive. Niin sit sä vastaanotat. Without fail. Ilman epäonnistumista. Guaranteed. Ihan taattu tulos. No buts, maybes and ifs. Ei mitään muttia eikä ehkä juttuja. You will receive. Sinä tulet vastaanottamaan. If we do A, B, C and D. Jos me tehdään A, B, C ja D. You will experience what God has already given you. Niin silloin sä koet sen, mitä Jumalan on jo sulle antanut. Amen. How many would like to know that? How many would like to see that today? Kuinka moni teistä haluaa nähdä tämän tänään? Watch this. God's promises for us are for us to enjoy. Jumalan lupaukset meitä varten on, että me nautittaisiin niistä. God's promises are not given to us just to make us happy. Ei Jumala antanut lupauksia meille vaan, että me oltaisiin onnellisia. God's promises are not given to us just so that we can have some hope. Eikä vaan siksi, että me saataisiin jonkin verran toivoa. God's promises are given to us so we can experience what God has promised. Vaan Jumalan lupaukset on annettu meille, jotta me voidaan kokea ne todeksi. Okay, brilliant. So let's have a look at verse, chapter 4, verse 20. Eli luku 4 ja 20. The law of receiving. Watch this. Vastaanottamisen. It says, my son, be attentive to my words. Tää sanoo, poikani, kuuntele minun puhettani. Incline your ear to my sayings. Kallista korvasi minun sanoilleni. Let them not escape your sight. Älkööt ne väistykö silmistäsi. Keep them within your heart. Kätke ne sydämesi sisimpään. For they are life. Sillä ne ovat elämä. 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 To those who find them. Sille, joka ne löytää. And healing to all their flesh. Ja lääke tai parantuminen koko hänen ruumiillensa. Keep your heart with all diligence. Yli kaiken varottavan varjele sydämesi. For out of it flows the springs of life. Sillä sieltä elämä lähtee. But away from you a crooked speech. Poista itsestäsi suun kavaluus. And put devious talk far from you. Ja karkoita luotasi huulten vääryys. Let your eyes look directly forward. Katsokoon sinun silmäsi suoraan eteenpäin. And your gaze be straight before you. Niin eteenpäin olkoon katseesi luotu. Ponder the path of your feet. Tasoita polku jaloillesi. Then all your ways will be sure. Ja kaikki sinun tiesi olkoot vakaat. Do not serve to the right or to the left. Älä poikkea oikeaan eikä vasempaan. And turn your foot away from evil. Väistä jalkasi pahasta. Okay, here is the law of receiving. Tässä on vastaanottamisen laki. Verse 20, it says, my son, be attentive to my words and incline your ear to my sayings. Eli jae 20, poikani, kuuntele mun puhetta, kallista korvasi minun sanoilleni. Incline your ear. Kallista korvasi. Okay. You know, these things are very important. Nämä on tosi tärkeitä, nämä meidän korvat. God has given you these. Jumala on antanut sulle nämä. Yeah, you've got two ears and one mouth, isn't that true? Sulla on kaksi korvaa ja yksi suu, eikö niin? Yeah, that's what I've heard since a little boy. You've got two ears, one mouth, so you should listen more and speak less. Pikkupojasta asti on kuullut tänne, että sulla on kaksi korvaa, yksi suu, puhu vähemmän ja kuuntele enemmän. Watch this, number one.
Incline your ear to my sayings. Eli kallista sun korva mun sanoilleni. How many would agree what you hear affects your life? Kuin moni teistä voi olla samaa mieltä siitä, että se mitä sä kuulet, se vaikuttaa sun elämään. Is that true? Do you know that what we hear, simply what you hear, can actually affect your mood? Eli se mitä sä kuulet, se voi vaikuttaa sun mielentilaan, mielialaan. And if we're looking to receive what God has promised, the first thing you have to be attentive to is hearing God's word. Ja jos sä haluat ottaa vastaan sen, mitä Jumala on sulle antanut, niin ihan ensiksi sun pitää pohtia, että mitä sä vastaat korvisi sisään. It says, be attentive to my words and incline your ear to my sayings. Eli kuuntele mun puhetta ja kallista korvasi minun sanoilleni. Okay, keep your finger here. Let's go to Romans chapter 10. Pidetään sormi tässä ja mennään roomalaiskirjeeseen 10. Romans chapter 10. Roomalaiskirje 10. Verse 17, it says, so faith comes by hearing, and hearing through the word of Christ. Jae 17. Usko tulee siis kuulemisesta, mutta kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Right. The law of receiving, number one, is to be hearing God's word through your ears. Niin. Numero yksi on, että sä kuulet Jumalan sanaa sun korvien kautta. Amen, everyone do this. Kaikki tekee näin. Everyone do this. Ears, it's important. Watch this. Jesus said, watch this, to the same measure you hear is the same measure you'll receive. Jeesus sanoi, että sillä mitalla, millä sä kuulet, kuuntelet, niin sillä mitalla sä otat vastaan. Also what the Bible, Jesus says, you have ears, but cannot hear. Jeesus myös sanoi, että teillä on korvat, mutta te ette kuule. Watch this. What we are listening to, se mitä me kuunnellaan, can affect our life. Se vaikuttaa meidän elämään. Did anyone used to watch the news? Anyone before used to watch the news? I used to watch the news. Oliko teistä joku ennen sellainen, joka aina katsoi uutisia? But I've stopped watching the news now because they don't talk about the news. It's propaganda. Mä olin ennen sellainen, että katoin uutisia, mutta nyt mä oon lopettanut, kun sieltä tulee vaan propagandaa. Yeah, I used to watch the news. Now it's no, every news agent, nation, yeah, has got their own agenda, what they want us to believe. Nyt jokaisella uutispaikalla ja jokaisella maalla on ihan oma agenda, mitä ne yrittää syöttää meille, että mitä pitäisi uskoa. What that's showing us is these news outlets are unreliable. Tämä osoittaa meille sen, että nämä eri uutistoimistot, ne on epäluotettavia. This is reliable. Mutta Raamattu on luotettava. This is not propaganda. Tämä ei ole propagandaa. This is truth. Tämä on totuutta. So number one, if watch this, the law of receiving is be attentive to God's word. Eli vastaanottamisen laki on sitä, että ole vastaanottavainen Jumalan sanalle. Watch this. In other words, let me tell you how you can do this. You find Bible passages where God has promised healing. Ja mitä sä voit tämän käytännössä tehdä, on sä etit Raamatun kohti, missä Jumala on luvannut parantumisen. You look at those verses, you read those verses loud enough for your own ears to hear it. Sä katsot näitä jakeita ja sit sä luet ne omalla äänellä ääneen niin, että sun korvat kuulee. So in other words, God's word starts going into your ears. Jotta Jumalan sana alkaa mennä sun korvista sisään. Amen. Why? Faith comes by hearing. No miksi? No siksi, että se usko tulee siitä kuulemisesta. And hearing by the word of God. Ja se kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Okay, let's move on. Verse 21. Jae 21. Siellä sanalaskut 4. Let them not escape from your sight. Älkööt ne väistykö silmistäsi.
Let them not escape from your sight. Älkööt ne väistykö silmistäsi. See, many people confess the word. Monet tunnustavat sanaa. And they can hear the word. Ja he kuulevat sanaa. But it takes another type of discipline to actually each time look at the word. Mut se vaatii vielä erilaista kurinalaisuutta, että sä oikeasti katsot sanaa. Amen. Say this with me, God's word through my ears. Sano mun kanssa Jumalan sana korvien kautta. Jumalan sana korvien God's kautta. Word through my ears. Jumalan sana korvien kautta. God's word through my eyes. Jumalan sana silmieni kautta. Amen. Think about that. Ajattele. Well, but we want a shortcut. Mut mehän halutaan oikotie. We want abracadabra magic. Me halutaan, että no niin, bling blong, siitä se tuli. This is too much. This is too much. Why has it got to be so difficult? Miksi tämän pitää olla niin vaikeeta, liian paljon tekemistä? Why can't it be like magic, bam, bam, boom? Miksei se voi vaan, tosta vaan tapahtuu. Why do I have to hear God's word? Miksi mun pitää kuunnella Jumalan sanaa? Why? Why do I have to hear it? Why can't someone else hear it from me? Miksei joku muu voi mun puolesta kuunnella Jumalan sanaa? Watch this. This is the law of receiving for you. No, mutta tää on vastaanottamisen laki sun kohdalla. God is no respecter of persons. Jumala ei kato ihmiseen. Amen. Let me tell you a good thing to do. Kerron toisen hyvän jutun, mitä voit tehdä. Switch off all your applications. Laita koko kännykkä kiinni, kaikki ohjelmat kiinni. And spend time in God's word. That's what this is saying. Ja vietä aikaa Jumalan sanassa. Se on se, mitä tässä sanotaan. You will live long. Silloin sä elät pitkään. You will live strong. Elät vahvana. Look at this. And it says, keep them within your heart, for they are life. God's word is life to those that find them. Ja kätke ne sydämeesi, sillä Jumalan sana on elämä sille, joka sen löytää. I was thinking about this before the call. Mä ajattelin tätä ennen tätä kokousta. It says, for they are life to those that find them. Sillä se on elämä niille, jotka ne löytää. They're not life for everyone. Ei ne ole elämää kaikille. But they are life for those that find them. Ne on elämää niille, jotka ne löytää. So you have to find God's word of healing in his word. Joten sun täytyy itse löytää tämä Jumalan sana parantumisesta hänen sanassaan. It says, for they are life to those that find them. Täällä sanotaan, ne on elämä sille, joka ne löytää. And healing to all their flesh. Ja lääke tai parantuminen koko hänen ruumiillensa. Amen. Amen. Healing to all of our flesh. Parantuminen koko meidän ruumiillemme. When you put the word in your ears, kun sä pistät sanan sun korvien kautta sisään. Put the word in your eyes. Ja pistät sanan sun silmien kautta sisään. And speak his word. Ja suun kautta puhut hänen sanansa. They are life to you. Ne on elämä sinulle. And healing and health to your flesh. Ja parantuminen, terveys koko sun lihalle, koko sun ruumiille. You know, Charles Capps, he's a preacher. Charles Capps oli saarnaaja. When he used to have radio broadcast, he would have a song at the beginning. Ja kun hän piti radiolähetyksiä, niin hän aloittaa aina laululla. And his song was, his word is working mightily in me. That was the song, that his word is working mightily in me. Ja sen laulun sanat oli, että hänen sanansa toimii voimallisesti minussa. Amen. In every cell. Jokaisessa solussa. In every nerve. Jokaisessa hermossa. In every joint. Jokaisessa nivelessä. In every organ. Jokaisessa elimessä. His word is at work in me. Hänen sanansa tekee työtään minussa. Okay, so that's the law of receiving is your ears. Eli vastaanottamisen laki, se on sun korvat. Your eyes. Sun silmät. Look at verse 24. Put away from your crooked
speech and put devious talk far from you. Ja jae 24. Poista itsestäsi suun kavaluus ja karkoita luotasi huulten vääryys. That's your mouth. Nyt on suusta kyse. So if you're looking to receive from God, ears, eyes and mouth are involved. Haluat vastaanottaa Jumalalta jotain, niin tähän liittyy sun korvien, silmien ja suun toiminta. Amen. Amen. This is called immersion. Immerse yourself in the word of God. Tämä tarkoittaa sitä, että sä kokonaan uppoudut, kastaudut Jumalan sanaan. Meditate on the word of God. Ja pohdiskelet sitä Jumalan sanaa. Until you're convinced. Kunnes sä olet vakuuttunut. Persuaded. Täysin vakuuttunut. That nothing can move you. Et mikään ei saa sua heilutettua. That's what the word of God does in your life. Tätä Jumalan sana saa aikaan sun elämässä. When you have the word of God in your life and the doctor gives you a bad report, you know what your response is? Kun sulla on Jumalan sana sun elämässä vahvana ja lääkäri sanoo sulle jotain, niin tiedätkö mikä sun reaktio on? What's your response? Mikä sun reaktio on? With long life will I satisfy you. That's what God's word says. Pitkällä iällä hän minut tyydyttää. Näin Jumalan sana sanoo. Amen. Amen. The doctor's words, the x-ray, the tests cannot move you away from God's word. Lääkärin sanat ja röntgenkuvat ja muut testit, niin ne ei saa sua syrjään ja heilumaan Jumalan sanasta. That's a persuasion. Tämä on tällainen vakaumus ja vakuuttuneisuus. That's a conviction. Se on, niin se on. That's a confidence in God. Se on luottamus Jumalaan, varmuus. Amen. Amen. Watch this. Go with me to Acts 14. We're going to look at how someone hearing the word simply got healed. Mennään nyt apostolien tekoon 14 ja tekoihin 14. Ja katsotaan, miten joku näin toimi, joka oli kuullut Jumalan sanaa. Acts 14. Eli apostolien teot 14. You know, there's nothing more powerful than the word of God. Tiesitkö sä, että ei ole mitään voimallisempaa kuin Jumalan sana? God's word contains power. Jumalan sana pitää sisällään voiman. Watch this. Acts 14. Eli apostolien teot 14. Verse 8. Jae 8. Now at Lystra there was a man sitting who could not use his feet. He was crippled from birth and he never walked. Ja Lystrassa oli mies, joka istui siellä, hervoton jaloistaan ja rampa äitinsä kohdusta saakka, eikä ollut koskaan kävellyt. Verse 9. He listened to Paul speaking. Ja 9. Hän kuunteli Paavalin puhetta. Watch this. What was he doing? He was listening to Paul speaking. Hän siis kuunteli Paavalin puhetta. What was Paul speaking? No mitä Paavali puhui? Look at verse 7. Katsotaan jatkoa. And it says, and they continued to preach the gospel. Jae 7 kertoo, ja siellä he julistivat evankeliumia. So what was Paul speaking? What was he preaching? He was preaching the gospel. Eli Paavali puhui ja julisti evankeliumia. The good news. Hyviä uutisia. That Jesus has bore our sicknesses. Et Jeesus on kantanut meidän sairaudet. Just as he bore our sins. Ihan niin kuin hän kantoi meidän syntimmekin. And because he bore our sins, we can be free from sins. Ja koska hän kantoi meidän syntimme, me voimme olla niistä vapaat. And because he bore our sicknesses, we can be free from sicknesses. Ja koska hän kantoi meidän sairautemme, me voimme niistäkin olla vapaat. Paul was preaching the gospel, not half gospel, but the full gospel. Paavali julisti ei puoli evankeliumia, vaan kokonaista evankeliumia, täyttä evankeliumia. And while Paul was preaching, there was a cripple who was crippled from birth. But what was he doing? He was listening to Paul speak and looking intently at him. He was listening to Paul speak, yeah. Ja siellä oli tämä rampa äidin kohdusta saakka ja se kuunteli
kuunteli, kun Paavali puhui. And Paul looking intently at him, seeing that he had faith to be made well. Ja kun Paavali loi katseensa häneen ja näki hänellä olevan uskon, että hän voi tulla terveeksi. Where do you think that faith came from? Mistäköhän tämä usko tuli? Anyone have a wild guess? No arvaappa. From hearing, hearing the word. Through the word, exactly. Sanon through the word of God. Jumalan sanan kuulemisesta. My son, attend to my ears. Attend your ears unto my sayings. Poika, kallista sun korvasi minun sanoilleni. He was paying attention to what Paul was speaking. Paul was speaking the word. Watch this. Paul noticed he had faith to be made well. Paavali huomasi, että hänellä on usko tulla terveeksi. And he said with a loud voice, stand up on your feet. And he sprang up and began walking. And when the crowd saw Paul had done, they lifted up their voice saying, the Lashonian, the gods have come down to us in his likeness of men. Ja Paavali sanoi suurella äänellä, nouse pystyyn jaloillesi. Ja hän kavahti ylös ja käveli. Kun kansa näki, mitä Paavali oli tehnyt, korottivat he äänensä ja sanoivat lykaonianen kielellä, jumalat ovat ihmishahmossa astuneet alas meidän luoksemme. Amen. He was paying attention. Hän kuunteli tarkkaavaisesti. Yeah. You know, every believer should hear more, spend more time in God's word than he spends in anything else. Jokaisen uskovan tulisi viettää enemmän aikaa Jumalan sanassa kuin missään muussa. No deposit. Jos sä et paa mitään sisään. No return. Sä et saa mitään poiskaan. Ei ole, you deposit the word in your life. Sorry? You deposit the word of God in your life. Sä pistät Jumalan sanaa sun sisään, sun elämään. You'll get a return. Ja sä saa niität siitä sen edut. Come on. That's the law of receiving, number one, your ears. Tämä on vastaanottamisen laki. Number two, your eyes. Ja numero kakkonen oli sitten ne silmät. Go with me to Numbers 21. Mennään neljäs Mooseksen kirja ja oliko se 21? Was it 21? Yeah. Numbers 21, watch this. This is, I find this very amazing. Mun mielestä on aika jännää, ihmeellistä. Are we in a better covenant than the old covenant? Ollaanko me nyt paremmassa liitos kuin mitä se vanha oli? Amen. Yeah. Do you think God's made it harder in the new covenant than in the old covenant? What do you think? Luuleks sä, mitä mieltä sä oot? Onko Jumala tehnyt vastaanottamisen vaikeammaksi tässä uudessa liitos? How many people believe God's made it harder in the new covenant than the old covenant? Kuinka moni teistä on sitä mieltä, että uudessa liitossa Jumala on tehnyt tämän paljon hankalammaksi vastaanottaa? Okay, how many people believe that God's made it easier in the new covenant than the old covenant? No kuinka moni teistä uskoo, että Jumala on tehnyt meille helpommaksi vastaanottaa tässä uudessa liitossa? Okay, let's have a look at this. Numbers 21. Eli neljäs Mooseksen kirja 21. Here is a situation with Israel. Tässä on tilanne Israelin kanssa. They were speaking against God and against Moses. Ne mumisi Moosesta vastaan. And they were saying, Lord, have you brought us out of Egypt for us to die here? Ja Jumalaa vastaan ja nurisivat ja sanoivat, että ootko tuonut meidät tänne erämaahan kuolemaan? They were saying, God, have you brought us here to die? Jumala, toitse meidät tänne kuolemaan? Because they were speaking against God and Moses. He puhuivat sekä Jumalaa että Moosesta vastaan. How many of you know you better be careful what you say? Kuin moni tietää, että pitää olla varovainen sen kanssa, mitä sanoo. They started talking death and they started dying. Ne alkoi puhua kuolemaa ja ne alkoikin kuolla. Then they found out and they discovered that they have to ask Moses for forgiveness. Sitten ne tajus sen ja että nyt pitääkin Moosekselta pyytää anteeksi. And they said, Moses, please help us. Sitten ne sanoi, Mooses, auta meitä. And the Lord showed Moses, he said, Moses, I want you to make a serpent of brass ja Jumala and sanoi, put it upon a pole, and whoever looks at that serpent will be healed. Sano Moosekselle, että valmista vaskikäärme,
ja laita se kepin nokkaan ja kuka tahansa katsoo siihen, tulee terveeksi. Okay, watch this, verse 8. It says, and the Lord said to Moses, make a fiery serpent, set it upon a pole, and everyone who is bitten, when he sees it, shall live. Silloin Herra sanoi Moosekselle, jae 8, tee itsellesi käärme ja pane se tangon päähän, niin jokainen purtu, joka siihen katsoo, jää eloon. And it says, so Moses made a bronze serpent, set it upon a pole, and if a serpent bit anyone, he would look at the bronze serpent and live. Niin Mooses teki vaskikäärmeen, pani sen tangon päähän, ja jos ketä käärmeet sitten purivat, ja tämä katsoi vaskikäärmeeseen, niin hän jäi eloon. No prayer. Ei rukousta. No screaming. Ei huutamista. No frustration. Ei turhautumisia. They were simply healed by looking at that serpent. He yksinkertaisesti parantuivat katsomalla tähän vaskikäärmeeseen. Jesus said he was a type of that serpent. Ja Jeesus sanoi, että tämä oli esikuva hänestä. He said, as Moses lifted up the serpent, so the Son of Man shall be lifted up. Niin kuin Mooses ylensi erämaassa sen käärmeen, samoin ihmisen poikakin ylennetään. That's what we need to look at. Ja häneen meidän tulee katsoa. Notice it says, when they looked upon the serpent, they were healed. Huomaa, että tässä sanotaan, että kun ne katso siihen käärmeeseen, ne jäi eloon. That means if they were looking at the serpent, they weren't looking at their pain or their problem. Tämä tarkoittaa sitä, että jos ne katso sitä käärmettä, niin silloin ne ei katsonut omia ongelmiaan tai kipuaan. They weren't looking at the serpent bite, they was looking at the bronze serpent. Ne ei katsonut sitä käärmeen pureman jälkeä, vaan ne katso sitä vaskikäärmettä. If we keep looking at the symptoms, we will die. Jos me jatketaan meidän oireiden tölläämistä, me kuolemme. But you have to look at the solution to live. Sun pitää katsoa siihen ratkaisuun elääksesi. And Jesus is the solution. Ja Jeesus on se ratkaisu. Jesus is the word. Jeesus on sana. Does this make sense to you? Käykö tämä nyt järkeen? Okay, you can smile. It's free to smile. Saa hymyillä. Encourages me. Se on ilmaista ja rohkaisee. Okay, yeah. Okay, does this make sense? Praise the Lord. Yeah, watch this. So in other words, if we're looking to operate the law of receiving, joten jos me halutaan toimia vastaanottamisen lain puitteissa, we need to incline our ear to his sayings. Meidän tulee kallistaa korvamme hänen sanoilleen. Let me say it this way. Sanotaan näin. When I'm saying, when God is saying, incline your ear to my sayings, it's not talking about your favorite preacher. Ja nyt kun tässä puhutaan, että kun mä sanon, että kallista korvasi Jumalan sanoille, niin nyt ei puhuta siitä, että kyse on, että sä kuuntelisit sun lempisaarnaajaa. You'll notice his name's not there. Täällä ei mainita sun lempisaarnaajaa nimeltä. Every one of us should have the undiluted word of God going into our ears. Jokaisella meistä pitäisi olla väärentämätön ja niin kuin laimentamaton sana, joka menee koko ajan meidän korvista sisään. One way this happens by when you read the word of God, you read it loud enough for your own ears to hear it. Ja yksi tapa tähän on, että kun sä luet Jumalan sanaa, sä luet sitä niin kovaan ääneen, että sun omat korvat kuulee. Watch this. Another way you can do this is you can have the audio Bible playing in your ear. Sä voit myös kuunnella ääniraamattua. Amen. Does that make sense? Does anyone do that? Anyone listen to the audio Bible? Yeah? It's about the only thing we can listen to that we can trust. Se on oikeastaan ainoa asia, mitä me voidaan kuunnella ja luottaa siihen täysin. Okay. Incline your ear. Eli sitä se korvien kallistaminen on. Let the word of God not depart from your eyes. Ja älä anna Jumalan sanan kadota ja väistyä sun silmistäsi. Go with me to Matthew 14. Mennään Matteukseen ja 14.
Matthew 14. Matteus 14. Good. Let's pick up from verse 22. Ja jakeesta 22. And it says, immediately he made the disciples to get into a boat and go before him to the other side, and while he dismissed the crowds. Ja kohta hän vaati opetuslapsiansa astumaan venheeseen ja kulkemaan edeltä toiselle rannalle sillä aikaa, kuin hän laski kansan luotansa. And it says, and after he had dismissed the crowds, he went up on the mountain by himself to pray. And when evening was come, he was there alone. Ja laskettuaan kansan hän nousi vuorelle yksinäisyyteen rukoilemaan. Ja kun ilta tuli, oli hän siellä yksinänsä. Watch this. So he told his disciples, get in the boat, go to the other side. Eli hän sanoi opetuslapsille, hei menkää veneeseen, menkää toiselle puolelle. He went to pray. Hän meni rukoilemaan. Okay. It says, and when he came back, he says, went up to pray. And when evening was coming, he was alone. Verse 24. But the boat by this time was long away from the land, beaten by the waves, and the wind was against them. 24. Mutta venhe oli jo monen vakomitan päässä maasta, aaltojen ahdistamana, sillä tuuli oli vastainen. These were fishermen. Nämä oli kalastajia. They launched to go to the other side. Ne lähti liikkeelle mennäkseen toiselle rannalle. So they're in the middle now, being beaten and tossed by the waves and the wind. Ja nyt ne on siellä keskellä ja tuuli on heille vastainen ja heitä heitellään ees taas. Watch this, the waves and the wind was against them. Eli aallot ja tuuli oli heitä vastaan. Have you ever had a word from God and stepped out and all of a sudden the waves, watch this, and the wind is against you? Oletko koskaan saanut Jumalan sanaa silleen ja sit sä astut sen perusteella ja sit aallot ja tuuli käy sua vastaan? Anyone experience that? You have a word. Sä oot saanut sanaa. You have a promise. Sä oot saanut lupauksen. You've stepped out. Sä astut sen perusteella ulos. And all of a sudden there's waves and wind against you. There's sickness and disease against you. There's problems and chaos against you. Ja yhtäkkiä aallot, tuuli, ongelmat, kaos, sairaudet, kaikki käy sua vastaan. What's this? Verse 25, and in the fourth watch of the night he came to them walking on the sea. Ja 25, ja neljännellä yövartiolla Jeesus tuli heidän tykönsä kävellen järven päällä. That's between 3 and 6 o'clock in the morning. 3 ja 6 välillä yöllä, aamuyöllä. Watch this, Jesus shows up, not swimming, not surfing, but walking on the water. Jeesus ilmestyy paikalle, ei surfaten, ei uiden, vaan kävellen vettä pitkin. Verse 26. But when the disciples saw him walking on the sea, they were terrified and said, it is a ghost. And they cried out in fear. Ja 26. Kun opetuslapset näkivät hänen kävelevän järven päällä, peljästyivät he ja sanoivat, se on aave, ja huusivat pelosta. This is the first time we see here in this story that the eyes can deceive you. Nyt eka kertaa tässä tarinassa me nähdään, miten heidän silmänsä petti heitä. Amen. Are you following this? How many of you knows, not everything you see is how it is. Kuin moni teistä tietää, että kaikki ei ole aina siltä näytä ole sitä, miltä se näyttää. The doctor's report may say one thing. Lääkärin sanominen voi olla tiettyä. Watch this. It says when they saw him, they were afraid. Eli kun he näkivät Jeesuksen, he pelkäsivät. But immediately Jesus spoke to them saying, take heart. It is I, do not be afraid. Mutta Jeesus puhutteli heti heitä ja sanoi, olkaa turvallisella mielellä, minä se olen, älkää peljätkö. Look at Peter. And Peter answered and said, Lord, if it is you, command me to come to you on the waves.
Ja Pietari vastaa ja sanoo hänelle, hei Herra, jos olet sinä, niin käske mun tulla tykösi vettä myöten. Okay. Peter is a very strange guy. Pietari on aika jännä kaveri. Look at this question he asks Jesus. Miettikää tätä kysymystä, minkä hän Jeesukselle antaa. He said, Lord, if it is you, command me to come. Herra, jos olet sinä, niin käske mun tulla. There's nothing else Jesus could have said but come, because it was him. Eihän Jeesus voinut mitään muuta tehdä kuin sanoa, koska se oli hän. Niin, but sanoi, what I like about this, watch this, what I like about this story is Jesus never said, come Peter. Mistä mä tykkään tässä on se, että Jeesus sanoi, että tule Pietari. He said, come. Eikun Jeesus ei sanonut, että tule Pietari, vaan sanoi vaan, että tule. So any one of the disciples could have come out of the boat and walked on that word. Eli kuka tahansa opetuslapsista olisi voinut tulla veneestä ulos ja kävellä tämän sanan perusteella veden päällä. I think that's amazing. Musta on ihmeellistä. We can all have a problem. We say, oh, Peter had anger problems. Peter denied Jesus. But let's give him credit where credit is due. He walked on the water. Meillä on kaikilla ongelmia. Pietarilla oli suuttumisen kanssa ongelmia ja se kielsikin Jeesukseen. Mutta hei, annetaan tunnustus hänelle tässä. Hän oli se, joka lähti kävelemään. Can I tell you today that God also has a plan for your life to walk on top of the very things that are beating you? Ja mulla on sulle viesti Jumalalta. Hän haluaa, että sä kävelet juuri niiden asioiden päällä, jotka sua vastaan lyö ja käy. You can walk on top of sickness. Sä voit kävellä sairauden päällä. You can walk on top of fear. Sä voit kävellä ja kulkea pelon yllä. What did Peter do? He stepped out of the boat. Pietari astui veneestä ulos. Let's see. But watch this. And he said, come. Verse 29. He said, come. So Peter got out of the boat and walked on the water and came to Jesus. Ja 29. Hän sanoi, tule. Ja Pietari astui ulos veneestä ja käveli vetten päällä mennäkseen Jeesuksen luo. Peter was doing real good. Pietarilla meni hyvin. He was doing real good. He was walking on the water. He was doing amazing. Hän käveli vetten päällä ja meni tosi hienosti. Verse 30. Ja 30. But. Mutta. When he saw the wind, he was afraid. And beginning to sink, he cried out, Lord, save me. Nähdessään, kuinka tuuli, hän peljästyi ja rupesi vajoamaan ja huusi sanoen, Herra, auta minua. And Jesus immediately reached out his hand and took hold of him, saying to him, O ye of little faith, why did you doubt? Ja Jeesus heti ojensi kätensä, tarttui häneen ja sanoi hänelle, sinä vähäuskoinen, miksi epäilit? And when he was got into the boat, the wind ceased, and those in the boat worshipped him, saying, truly, you are the Son of God. Ja kun he olivat astuneet veneeseen, asettui tuuli, niin veneessä olijat kumarsivat häntä ja sanoivat, totisesti sinä olet Jumalan poika. Watch this. When you take your eyes off the word, onto the symptoms, you'll begin to sink. Kun sä siirrät sun katseesi pois sanasta niihin oireisiin, sä alat vajota. You have to keep your eyes on the word. Sun tulee pitää katseesi sanassa. Jesus is the word. Jeesus on sana. He said, why you of little faith, why did you doubt? Ja hän sanoi, sinä vähäuskoinen, miksi epäilit? Amen. Doesn't that show you how important your eyes are for you to walk on the water? Eikö tämä näytä meille, kuinka tärkeä osa meidän silmillä on tässä veden päällä kävelyssä? You know what I find amazing here as well? Ja toinen jännä juttu tässä on. Jesus was walking on the water not as God, but as a man in right relationship with God. Jeesus tässä käveli veden päällä ei Jumalana, vaan ihmisenä, jolla oli oikea suhde Jumalan kanssa. And it was a windy day. Ja oli tuulinen päivä.
So watch this. This is how Jesus lived. This gives us an idea of how Jesus lived. Tämä kertoo meille, antaa meille kuvan siitä, millaista elämää Jeesus eli. Jesus walked by faith and not by sight. Jeesus käveli ja kulki uskoen, ei katsomisen ja näkemisen perusteella. What am I doing? We're tuning the radio. Me yritetään nyt virittää meidän radioa. So we're on the right, we have the right signal. Että saadaan oikeasta signaalista kiinni. And we can receive from God. Ja voidaan vastaanottaa Jumalalta. Incline your ear. Kallista korvasi. Amen. Incline your ear. Kallista korvasi. Let the word of God not depart from your eyes. Ja älköön Jumalan sana väistykö sun silmistä. Keep it in the midst of your heart. Kätke ja pidä se siellä sun sydämessäsi. For God's word is life to those that find them. Sillä Jumalan sana on elämä niille, jotka sen löytää. And health to your flesh. Ja terveys, parantuminen teidän ja lääke teidän, meidän lihallemme, ruumiillemme. Put a froward mouth away from you. Ja poista se suun huulten kavaluus itsestäsi. Don't speak sickness. Älä puhu sairautta. Don't speak fear. Älä puhu pelkoa. Don't repeat what the doctor saying. Älä toista sitä, mitä lääkäri sanoo. Repeat what God is saying. Vaan toista sitä, mitä Jumala sanoo. That's the law of receiving. Tämä on vastaanottamisen laki. Amen. This is full immersion in the word of God. Tämä on täydellinen uppoutuminen Jumalan sanaan. Because watch this, the promises of God. Sillä Jumalan lupaukset. Become the power of God when you act upon his word. Niistä tulee Jumalan voima, kun me toimimme hänen sanansa perusteella. You know, the story goes that E.W. Kenyon had a Bible school. Tarina kertoo, että E.W. Kenyonilla oli raamattukoulu. A great preacher, E.W. Kenyon, he had a Bible school. Mahtava saarnaaja, ja hänellä oli raamattukoulu. And 30 of his students wore glasses when they joined the Bible school. Ja 30 hänen opiskelijoistaan, heillä oli silmälasit käytössä, kun he aloittivat raamattukoulun. And by the end of the year, all 30 of them never needed their glasses by simply being under the teaching and the influence of the Word of God, they got healed. Ja vuoden päättyessä kukaan näistä 30 ei tarttunut enää silmälaseaan, olle vain oltuaan siinä opetuksen alaisina ja siinä Jumalan sanan vaikutuksen piirissä. This is the simple law of receiving. Tämä on tämä yksinkertainen vastaanottamisen laki. Amen. We can receive what God has promised. Me voidaan vastaanottaa sen, minkä Jumala on luvannut meille. How many people ready to receive? Kuin monet teistä on valmiit ottaa vastaan? How many people's receiver is tuned on? Is it on? Before you turn on nyt. Before you get the right signal, you have to switch it on. No. Ensin pitää tietenkin radio panna päälle, vastaanotin päälle. Is your receiver on? Onko sun vastaanotin nyt päällä? Your receiver has to be on to receive. Sun vastaanottimen pitää olla kytketty päälle, jotta sä voit vastaanottaa. And you, anyone can receive directly from God's word. Ja kuka tahansa voi suoraan ottaa vastaan Jumalan sanasta. Grace is God giving. Armo on sitä, että Jumala antaa. Faith is us receiving. Ja usko on sitä, että me otetaan vastaan. We can receive. Me voidaan vastaanottaa. It's paid for. Se on maksettu jo. It belongs to you. Se kuuluu sulle. Thank you, Jesus. Kiitos, Jeesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, for your word. Kiitos, Jeesus, sun sanasta. Thank you that your word is life to those that find it. Kiitos, että sun sanat on elämä niille, jotka ne löytää. And health to all their flesh. Ja lääke ja parantuminen koko heidän ruumiillensa. Yeah. Amen. Just put, if you're having any problems in your body, just put your hands on that part of your body. Jos sulla on mitään ongelmia sun kropassa, niin pää käsi sen paikan ylle. No, just put hands on, you know, just lay your own hands on your own body. Omat kädet sun oman kropan päälle. Thank you, Lord. Holy Spirit, we thank you. Pyhä Henki, me kiitetään sua. Thank you that there's freedom right now. Kiitos, että on vapaus just nyt.
There's recovery. On toipuminen. There's life. On elämä. Thank you that by the stripes of Jesus Christ we were healed. Kiitos, että Jeesuksen haavojen kautta meidät jo parannettiin. Thank you, Holy Spirit, that right now you're touching your people. Kiitos, Pyhä Henki, että just nyt sä kosketat sun kansaasi. Thank you, Lord, that you're breathing. Kiitos, Herra, että hengität ihan virvoittavalla uudella tavalla just nyt meidän ymme. Thank you, organs line up. Kiitos, että elimet oikein linjautuu oikein. Bodies, minds be healed. Ja kropat ja mielet paranee. Back be healed. Selkä paranee. Right now ears. Korvat. Be nyt healed. Tulkaa terveeksi. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. And by the authority of the name of Jesus Christ. Ja Jeesuksen Kristuksen auktoriteetilla. I speak to every symptom, every work of the enemy. Nimen auktoriteetilla puhun jokaista oiretta vastaan. All pain. Kaikkia kipua. All discomfort. Kaikkia epämukavuutta. Every disease. Kaikki taudit. I speak to you now and I command you to go. Puhun teille nyt kaikki vihollisten teot ja käsken teitä lähtemään. Leave and never return. Lähtekää, älkääkä enää palatko. Thank you, Holy Spirit. Kiitos, Pyhä Henki. Breathe upon your people right now. Hengitä sun kansasi ylle nyt. Thank you for strength. Kiitos voimasta. Thank you for recovery. Kiitos toipumisesta. Thank you for freedom. Kiitos vapaudesta. Thank you that you're adding days and years and peace to your people. Kiitos, että lisäät elinpäiviä, elinvuosia ja rauhaa omillesi. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Be healed. Ole terve. Be free. Ole vapaa. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus.